Tänään luennon aiheena on sekaviljely ja päällekkäisviljely, eli uudet viljelymenetelmät. Ja luennon tulee pitämään erikoistutkija Sari Himanen Luonnonvarakeskuksesta. Ja tällä hetkellä Sari on siellä Mikkelissä ja minä olen täällä Jokioisilla. Mutta pidemmittä puheitta, jos Sari olet siellä kuulolla, niin Sari, ole hyvä. Sen verran vielä muistutan tässä, että tosiaan on hyvä, että olette kaikki muut kuulolla olijat sulkeneet mikrofonin. Eli pidetään ensin tämä luento ja sitten luennon jälkeen on tilaa keskustelulle. Eli sitten siinä kohtaa niin avaatte mikkinne ja lähdetään käymään keskustelua päivän aiheesta. Mutta nyt Sari, ole hyvä. Kiitoksia. Kuuluuko ääni hyvin sinne? Kyllä kuuluu ainakin tänne. Joo, huomenta kai täältä Mikkelistä ja mukava päästä tämän sekaviljelyaiheen pariin, että ihan lempiaiheita. Ja otsikossa lukee, että uudet viljelymenetelmät, ehkä vielä vähän sitä pohdiskelisin, että sekaviljely on oikeastaan yksi maailman vanhimpia viljelymenetelmiä, että ehkä se on tämmöinen uusi vanha, eli uutta nousua kokeva menetelmä, ja päällekkäisviljely taas sitten yksi sekaviljelyn muoto, eli tämmöinen lähdetään avaamaan aihetta, ja taustoitukseksi otin tähän vähän niin kuin laajemmin, kun mietitään, että minkä verran globaalisti maa-alasta on käytössä viljelyssä, niin noin 37% koko globaalista maa-alasta on maatalouden parissa, joten se on tosi merkityksellistä, millä lailla me siellä viljellään ja miten se vaikuttaa ruokaturvaan, miten se vaikuttaa ympäristöön, viljelymaan kasvukunnon säilyttämiseen. Suomessakin peltoala on noin 2 miljoonaa hehtaaria ja tärkeä huomio siinä on, että yli puolet siitä on viljalla. Eli on erityisen tärkeää miettiä, että miten me viljellään viljaa, sitä meidän perusviljelykasviamme, ja sekaviljely sopii aika hyvin sinne viljelyn oheen. Ja kun mietitään ilmastonmuutosta, niin yhä enemmän mennään tämmöisiin globaalilla rajauksilla. Että mietitään, että paljonko ruokaa tuotamme, millaista, missä, miten, ja toki sitten Suomessa kannattaa miettiä, että miten me sen teemme. Ja viljely on tosi, tosi tärkeä yhteiskunnassa, ajatellaan niin kuin ilmastonmuutosasioita ylipäänsä. Ja yhä enemmän tulee esiin tämä meidän ruoantuotannon vaikutus muihin ekosysteemipalveluihin, mikä kytkeytyy vahvasti myös tähän viljelyn monimuotoisuuteen. Eli me ei tuoteta vain ruokaa, vaan siellä voidaan tuottaa erinäisiä aineellisia aineettomia hyötyjä ihmisille. Pölytys, tuholaisten tautien säätely, ilmaston, veden, maaperän säätely, ne on yhä tärkeämmin nousee esiin maataloudessa. Ja myöskin virkistysmaisema-arvot, eli tämmöinen yleinen maatalouden niin kuin luontoyhteydet, niin ne nousee vahvasti esiin myös ilmastonmuutoskysymyksiin ajatellen ja biodiversiteettiin. Ja sitten enemmän kiinnitetään huomiota tuotantopanosten käyttöön, miten viljelymenetelmiä voidaan kehittää kestävämmäksi, muun muassa energian käyttöön yhä enemmän huomiota. Ja vielä jatkan hieman tätä taustoitusta tähän sekaviljelyaiheeseen, että miten moneen asiaan me voidaan siellä viljelyssä vaikuttaa sillä, että onko siellä monokulttuuria vai onko siellä monenlaista kasvia kasvamassa. Toivottavasti näkyy, tämä on vähän pienellä tämä kuva otettu tämmöistä katsausartikkelissa, missä on verrattu eri peltoviljelyn monimuotoistamismuotojen vaikutusta eri ekosysteemipalveluihin. Ja olen rengastanut siihen nyt sekaviljelyn, eli tuo Intercrop, ensimmäinen oranssi pallura siinä, niin erityisesti sen kohdalla on nostettu esiin tämä biodiversiteetti sekä maan alla että päällä. Maan kunto ja laatu, ravinnetalous, no, se ei taidakaan olla rastina siinä, mutta itse kyllä sanoisin, että myöskin ravinnetalouteen
huomattavasti vaikuttaa se, että jos meillä on siellä sekaviljelyä maan veden pidätyskykyyn, erityisesti sitten taas peltometsäviljely, mikä on toi agroforestry tuossa sekaviljelyn vieressä, mikä on tavallaan myöskin sekaviljelyä, mutta siinä on sitten puita viljelykasvien ohella, rikkoihin, tautieihin, tuholaisiin, kaikkiin voidaan vaikuttaa sekaviljelyllä, kun siellä on useampia viljelykasveja, joilla on erilaisia ominaisuuksia, erilaista vastustuskykyä pölytykseen. Hiilensidonta nousee yhä vahvemmin esiin. Siinä se on aika monimutkainen aihe. Taitaa olla yksi esitys ollutkin siitä, Kristiina Rekina taisi puhua, niin olette jo kuullut, miten monimutkainen sitten tämä pellon hiilikysymys on. Myös energian käytön tehokkuuteen, erityisesti nyt palkokasvit, joista taisi olla myöskin esitys, oliko Seurin Pentti puhumassa, niin tämä biologinen typensidonta monesti nousee tässä sekaviljelyssäkin esiin, että sen kautta saadaan sitten ilmasta typpeä. Sitten ilmastonmuutokseen erityisesti ajatellen, niin tämä resilienssi ja sietokyky tai sille sään ääriilmiöille, että kun siellä on useampi kasvilaji kasvamassa, niin se tyypillisesti sitten parantaa sitä riskin sietoa esimerkiksi kuivuuden runsaaseen sadantaan. Ja sitten tämä tuottavuus ilman muuta, että se on sitten yksi semmoinen keskeinen, jota vähän avaankin tuossa enemmän sitten jatkossa. Ja toisella oranssilla palluralla merkkasin vielä tuon cover crop, eli peitekasvit, aluskasvit, viherlannoitus, jotka on myöskin sekaviljelyä tyypillisesti, eli sinne laitetaan useampaa kasvilajia kuin yhtä, ja sillä on vastaavia hyviä hyötyjä, siitä taisi olla Känkäsen Hannu jo puhumassakin teille. Ja vielä tätä taustaa hieman, mä oon vähän tämmöinen teoreettinen pohdiskelija aina, niin tulee ehkä vähän liian pitkästikin, mutta halusin tuoda myös sen esiin, että mikä on se sekaviljelyn teoriapohja, että minkä takia sitä pidetään hyvänä menetelmänä, niin se tavallaan lähtee siitä ajatuksesta, että luonnon ekosysteemeistä tuttuja prosesseja ja vuorovaikutuksia voitaisiin tuoda enemmän viljelyyn. Tehdä ravinteiden kierrosta hieman suljetumpaa, parantaa tätä vakautta, kun kohdataan erinäisiä haasteita siellä viljelyssä. Ja sitten lajimonimuotoisuus, nimenomaan kasvatettaisiin sitä. Ja tämä on tämmöinen tapa tehdä niin kuin ekologista tehostamista, eli jos ajatellaan, että me halutaan varmentaa ruokaa, ruoantuotantoa tulevaisuudessa, niin miten me se tehdään, niin sekaviljely on yksi tapa lisätä sitten tämmöistä tuottavuutta peltoalaa kohden ilman, että sinne lisätään valtavasti niin kuin ulkoa päin ravinteita. Sitä pyritään korvaamaan sillä, että ymmärretään se pellon ekologia paremmin ja maksimoidaan sitten kasvutekijöiden käyttöä, esimerkiksi valon käyttöä kasvutilaa sillä, että kasveilla on erilaisia ominaisuuksia. Tästä on paljon kirjallisuutta olemassa, tuossa muutamia tuommoisia keskeisimpiä lähteitä. Nyt pääsen sitten siihen ensimmäiseen aiheesta kertovaan slaidiin, eli tässä on sekaviljelyn termin kuvausta, eli sillä tosiaan tarkoitetaan kahden tai useamman viljelykasvin yhtäaikaista viljelyä samalla peltolohkolla ja niin, että ne tavallaan mahdollistuu se ekologiset vuorovaikutukset niin kesken, eli ne on riittävän lähellä toisiaan. Ja vanha viljelymenetelmä tosiaan, että tämä niin kuin satoa turvaava ominaisuus on kyllä ollut arvossaan jo kauan sitten. Ja muun muassa intiaaneilla oli tämmöinen perinnetieto, että miten parhaiten yhdistetään kasvilajit keskenään ja hoidetaan sitä maan kasvukuntoa. Ja tavoitteena tosiaan kasvutekijöiden parempi hyödyntäminen, valo, vesi, kasvutila. Laitetaan sinne syväjuurista, matalajuurista yhdessä, laitetaan korkeampi kasvusta, matalakasvusta. Tällä niin kuin vähennetään sitä kasviyksilöiden välistä kilpailua. Toki siinä on sitten se haaste, että niillä voi olla myös erilaiset tarpeet lannoitukselle ja muille
hoitotoimille, eli se täytyisi aina miettiä sitten myöskin, miten se hoidetaan. Ja oikeastaan tässä on se perusperiaate, mistä sekaviljelyssä on kysymys. Sitten se on sekaviljely eri muotoja. On olemassa useanlaista, eli seosviljely on varmasti tämä tutuin meille, missä kylvetään lajit yhdessä, korjataan tyypillisesti myöskin yhdessä. Rivisekaviljely, mulla on tuossa kuvia itse asiassa näistä vielä tarkemmin, niin menen tässä lyhyesti läpi. Rivisekaviljely tarkoittaa, että vuororiveissä eri lajit, kaistasekaviljelyssä vähän leveämmin kaistoina useita lajia peltolohkolla. Voi olla yksivuotista, monivuotista kaistaa jopa vuorotellen. Ja sitten tämä päällekkäisviljely, eli vuorosekaviljely, on se, että osa kasvuajasta niin kasvit kasvaa yhdessä, ja sillä voidaan niin kuin pidentää sitä kasvukauden hyödyntämistä, kun siellä otetaan ensin toinen pois ja toinen sitten jatkaa kasvuaan. Ja peltometsäviljely sitten tämä puita sinne pellon laidoille tai sekaan. Tosi monenlaista löytyy maailmalta näistä sekaviljelymuodoista, eli hyvinkin erilaisia. Ja tuolla etenkin lämpimissä oloissahan voi olla tämmöistä jatkuvasatoista sekaviljelyä, että siellä on käytännössä jatkuvasti jotakin peltolohkolla. Meillä on vähän tässä rajoitteita. Ja tavoitteet sitten voi olla myöskin, että voidaan pyrkiä niin kuin tukemaan sitä pääviljelykasvia esimerkiksi näillä aluskasveilla tai sitten typensitojakasveilla. Sitten voidaan niin kuin nurmipuolella erityisesti korostuu se sadon laatu, satovarmuus, kokonaisseossato. Ja sitten näihin rikkatautituholaisongelmiin jonkun verran pystytään vaan sillä, että lisätään sitä kerroksellisuutta, mikä sitten pitää niitä rikkoja kurissa etenkin alkukasvukaudella. Lähdetään käymään lyhyesti läpi näitä eri muotoja vielä tarkemmin. Tästä jo mainitsinkin, että seosviljely on varmasti tuttua kaikille nurmiseospuolelta. Ja yleisimmin rehuksi, mutta tämä lajitteluhan antaisi myös paljon mahdollisuuksia, jos haluttaisiin nimenomaan, että saadaan isompi sato, mutta halutaan markkinoida sadot erikseen. Eli sitä kautta voisi tulevaisuudessa vielä miettiä sitten näitä teknistä toteutusta niin, että sieltä saataisiin erilleen sitten paremmin näitä eri siemenpainon omaavia lajeja. Ja keskinäistä kilpailua sitten säädellään lajikevalinnolla. Sillä on jonkun verran eroa etenkin kasvuajoissa, ohralla aikaisia, myöhempiä ja sitten myöhäisiä, niin sillä voidaan vähän sitä säätää, että millä lailla se seos kehittyy. Kylvömäärät myöskin, niin tyypillisesti hän seoksessa niin vähän vähennetään sitä täystiheydestä, jotta lajit mahtuisi siellä kasvamaan yhdessä tyypillisesti jotakin 70% ehkä siitä täystiheydestä, kun käytetään useampaa lajia. Mutta toisaalta sitten taas tämä kerroksellisuus, mikä lisääntyy siinä, niin se ei välttämättä tarvii hirveästi vähentää sitä, vaan ne mahtuu paremmin kasvamaan sitten kuitenkin siellä verrattuna sitten, että kaikki on samaa lajia samassa kerroksessa tavallaan siellä kilpailemassa valosta. Ja lannoitus ilman muuta sitten säätää myöskin sitä tuottavuutta. Tässä vielä muutamia kuvia korostamaan sitten tätä kasvutekijöiden hyödyntämistä maan alla ja päällä. Tuossa on viime kertaa ruisvehnä härkäpapuseoskuva tuolta Karilasta. Meillä oli sellaisia kokeiluruutuja tässä Vilma-hankkeessa, jossa sitten verrattiin puhdasrustoja ja sitten oli seoksia. Niin tuossa hyvin näkyy, miten kevätruisvehnä nousi sinne härkäpavun yläpuolelle, eli tavallaan siinä sai paremmin sitten kasvutilaa siellä, eli ne hieman muuttui sitten pituudet, pituus verrattuna tuohon yksittäiskasvustoihin analyysissä. Taitaa olla vielä meillä tuloksia siitä tulossa jossain vaiheessa, mutta tässä oli lähinnä nyt
näitä esiteltiin viljelijöille sitten pellonpientareilla ja keskusteltiin sitten näistä, että millä lailla tämä vaikuttaa niin kuin ja minkälaista rehusatoa sieltä saadaan. Toinen, mistä paljon tämän sekaviljelyn osalta puhutaan, on tästä juuristoasiaa, että miten erilaisia juuristoja kasvilajeilla onkaan. Eli siellä on paljon mahdollisuuksia sitten hyödyntää paremmin ravinteita, kun laitetaan sinne matalajuurisempaa ja syväjuurisempaa kasvamaan yhdessä. Ja myöskin siitä löytyy tutkimuksia, että miten ne voi toisiinsa myöskin vaikuttaa. Eli eri lajeilla on erilaisia juurieritteitä. Esimerkiksi typen sitojat voi vaikuttaa sitten positiivisesti viljan ravinteiden saantiin, ja niillä on erilaisia ominaisuuksia, niin sekin on aika mielenkiintoinen tutkimusaihepiiri, mistä tosin sitten riittää vielä edelleen sitä tutkimusta, että se ei ole mitenkään helppoa sitten katsoa niitä maaperävuorovaikutuksia, jotka on niin monimutkaisia, mutta pelkästään jo sillä, että siellä on juurimassaa eri kerroksissa, niin voidaan parantaa sitä tuottavuutta. Vielä muutamia kuvia. Taitaa olla kaikki viime kesältä tuolta Karilasta. Siinä on ekassa kuvassa viljaseos, siinä on kaikki kevätviljat ja sitten alla on valkoapila raiheina seos, eli tavallaan korostamaan sitä, että miten eri kerroksissakin voidaan sitä sekaviljelyä käyttää, että sinne ei oikeastaan ole hirveästi rajoja, että sinne voidaan panna useita lajikkeita, useita lajeja sitten vielä alle aluskasviseos ja katsoo, että mitä hyötyjä ja mistäkin. Tässä seosviljelyssä on just tämä, että kasvuolot muokkaa aika paljon. Niin vaikea sanoa, että mikä olisi kaikista paras seos mihinkin, vaan se on oikeastaan niin kuin omalla kokeilemalla löytyy sitten ne parhaat itselle sopivat ja sadon käyttötarkoituksen kannalta parhaat. Sitten siinä on vihannotusseoksesta yksi esimerkki, valkolupiini vehnä. Vehnä pärjäsi aika hyvin siinä alkukasvukaudella, mutta tuossa näkyy, miten lupiini sitten kyllä vahvasti otti yliotetta. Eli tämä palkokasvi, viljaseos on tosi yleinen, mistä paljon on tehty tutkimusta. Et siinä on hyötyä, että se vilja tuo massaa palkoviljavalkuaista ja juuristot on vähän erilaisia ominaisuuksiltaan. Viimeisessä kuvassa on myöskin sitten palkovilja-viljaseos siinä. Taitaa olla kaikki viljat myöskin härkäpavun kanssa. Ja sitten oli sellainen haastava paikka, kun tuli paljon vettä viime kesänä, niin härkäpapu loppujen lopuksi kärsi siitä. Vaikka se tyypillisesti hyötyy vedestä, niin siinä maassa seisova vesi oikeastaan tuhosi sen, niin siinä tuli hyvin esiin tämä, että sitten sieltä jotakin kuitenkin saatiin, että viljat sitten taas kesti paremmin, niin turvasi sitä kasvua. Ja oikeastaan näistä seoksista vielä näistä seosviljelyssä sanoisin, että kannattaa sitten kiinnittää huomiota siihen, että jos siellä on joku tosi vahva kilpailija, eli joku tosi voimakas kasvunen laji, niin sen kylvötyhäyttä kannattaa kyllä sitten vähentää, koska muuten siinä häviää aika lailla se seoshyöty, että sitäkin on nähty, että sitten siellä ei ole esimerkiksi hernettä juuri ollenkaan, vaikka sinne on siementä laitettu, kun siellä viljat on sitten alkuvaiheessa päässyt valloille. Eli lajien ja lajikkeiden ominaisuuksiin kannattaa kiinnittää huomiota. Joo, rivisekaviljelystä otin sitten muutamia kuvia tuohon. Eli siinä ajatus on, että yksi tai kaksi riviä lajia kasvaa vuorotellen. Ja tässä on just pyrkimys siihen, että tehostetaan sitä peltoalan käyttöä sillä, että siinä on korkeampi, matalampi. Ja tyypillisesti sitten toinen jää niin kuin sinne alle, tai sitten tuossa ylemmän kuvan tapauksessa, missä meillä oli ohraa, härkäpapua, niin ne kyllä kasvo, niistä oli tarkoitus sitten ottaakin yhteissato, että se tietysti ratkaisee, että mitä siellä halutaan. Tuossa alemmassa kuvassa otin tuolta tuommoisen esimerkin siitä, minkälaista koneistustakin maailmalla on kehitelty näihin rivi- ja kaista- ja
vuorosekaviljelysysteemeihin, että erinäisiä suojia voidaan laittaa siihen, kun korjataan päällyskasvia, niin suojaamaan sitä alla olevaa, koska se varmasti on siinä se haastavin vaihe, että miten sieltä otetaan se toinen pois, jos ne on vuororivein, niin se on semmoinen kriittinen, mutta teknologisia ratkaisuja tuntuu löytyvän monenlaisia, että sieltä kannattaa YouTubestakin löytyy tosi paljon viljelykuvia näistä USAsta ja Kiinasta, että millä lailla siellä hoidetaan näitä asioita. Meillä Suomessa taitaa olla vielä vähän vähemmän tätä käytössä, niin ei ole kehitelty omia. Ja kaistasekaviljelystä muutama sananen vielä. Eli kaistojen leveyshän tässä tekee sen, että voidaan tehdä itsenäisesti hoitotoimia siellä. Eli voidaan sovittaa ne kaistat sen oman koneistuksen mukaan, mikä sitten taas helpottaa verrattuna sitten seosviljelyyn, jossa se on vähän monimutkaisempaa. Niin erityisesti eroosioalttiilla seuduilla kuivemmissa paikoissa, jos on tuulista tai korkeuseroja paljon niin, tai liikaa vettä, niin siellä on sitten käytetty tätä menetelmää. Eli siinä voi olla jo myöskin yksivuotinen, monivuotinen vuorotellen, jolloin se monivuotinen kaista pitää sitä pellon maa-ainesta paikoillaan esimerkiksi korkeuserojen ollessa merkittäviä. Ja siinä no Tanskassa esimerkiksi on tehty sellaista kokeilua, mutta aika heikoin niin kuin vaikutuksiin siihen sadon tuottoon, että monesti sitten taas tämä kaista sekaviljely on se sellainen muoto, että siinä ne... Se ekologinen vuorovaikutus ei kovin hirveästi tule vaikuttamaan ainoastaan niissä reunariveissä, eli erityisesti se valonsaanti voi parantua siinä reunariveissä, tyypillisesti olla maisilla. Maisilla, joka sitten hyötyy siitä valosta, niin satotaso nousee niissä reunariveissä ja se sitten tuo sitä kokonaissatoa ylemmäs. Mutta huomattavasti vähemmän tässä sitä hyötyä havaittu, mutta sitten taas toisaalta esimerkiksi tuholaisten tai pölyttäjien näkökulmasta tämä kaistasekaviljely on ihan mielenkiintoinen, koska sillä voitaisiin niinku koko peltolohkolla lisätä sitä monimuotoisuutta. Esimerkiksi tuodaan sinne joku härkäpapu, joka houkuttelee pölyttäjiä, ja sitten jos siinä on vieressä joku pölytyksestä hyötyvä kasvi, niin sillä voisi olla merkitystä. No sitten tähän päällekkäisviljelyyn, mikä on siis lailla sama kuin vuorosekaviljely, relay intercropping. Ja se tarkoittaa sitä, että lajit kasvaa osan kasvuajasta yhdessä. Eli tyypillisesti nyt voi ajatella nurmenkylvösuojaviljaankin on sitä, mutta sitten näillä riviviljelykasveilla niin syysvilja tai syysrypsi voidaan kylvää yhtäaikaisesti sitten sen yksivuotisen viljan kanssa. Eli sitä sitten korjataan se vilja ja sitten toinen jää kasvamaan sinne ja seuraavana vuonna korjataan. Näytän tuossa vähän noita suomalaisia tutkimuksia aiheesta, niin mitä siellä on havaittu. Ja tärkeää tässä tietysti on nyt miettiä, että miten tämä vaikuttaa nyt tämä kahden lajin yhdessä siellä sitten molempien satoa, että tuleeko ensimmäisenä vuonna kilpailua, eli väheneekö sen kevätviljan sato ja miten sitten käy, vaikuttaako talvehtimiseen se, että tämä on kylvettikin sinne jo aiemmin kuin mitä sinne laitettaisiin normaalisti, eli sinne alle kasvamaan. Ja erityisestihän tätä on pohdittu, että auttaisiko tämä niin kuin vähentämään työmäärää, kun sinne toinen kylvö syksyllä jäisi pois. Ja sitten myöskin tämä, että saataisiin syysviljoja enemmän viljelyyn, kun on haastavia syksyjä, meillä on paljon sadetta, niin jos tämä syysvilja tai syysrypsi saataisiin sinne jo ennen niitä sateita, niin se voisi olla yksi menetelmä varautua myös ilmastonmuutosasioihin. Otan tähän lyhyesti muutamia tutkimuksia. Eli tätä päällekkäisviljelyä on tutkittu jo 90-luvulla Hannu Känkänen, Erja Huusela-Veistola erityisesti.
on tutkinut MTT:ssä useita kokeita ypäjällä, myös tilamittakaavan koe syysvehnällä. Ja sekä syysvehnä että ruista on tutkittu ja päällyskasveina ohrakaura, härkäpapu, kevätrypsi. Ja silloin havaittiin, että kaksitahoinen ohra sopi parhaiten tuohon päällyskasviksi ja syysvehnä sopi ruista paremmin. Ja sitten tätä syysvehnän kylvötiheyttä suositeltiin vähennettäväksi, jotta se ei kilpailisi liikaa sitten näiden päällyskasvien kanssa. Eli se vilja on sen verran kuitenkin voimakas kasvunen. Ja päällyskasvilla parhaaksi nähtiin, että normaali kylvötiheys, jotta sieltä saadaan niin kuin riittävä sato. Ja tässä ei ollut lupaavia tuloksia sadon kannalta, eli ei saavutettu satoetua, vaan tyypillisesti kumpikin kasvilaji kärsi hieman, että ohralla esimerkiksi 1000 kilon sato vähenemä sillä, että siellä oli sitten alla kasvamassa syysvilja. Ja erityisen isoksi ongelmaksi tämä tuholaispuoli nousi, eli Hessenin sääski oli tämmöinen syysvilja tuholainen, niin se tuli erittäin isoksi ongelmaksi, kun useampana vuonna oli siellä sitä ravintoa saatavilla. Ja myös öljykasvin palkoviljan alla, eli siinä ei auttanut sekään, että siellä oli muuta kuin viljaa se päällyskasvi. Eli silloin tehtyjä johtopäätöksiä oli, että menetelmä sisältää paljon riskejä eikä tuo hyötyjä riittävästi, eli todettiin, että tämä tuskin tulee hirveästi yleistymään. Mutta tutkimus on kuitenkin nähnyt, että joissain oloissa se voisi toimia ja sitten eri kasvilajeilla tutkien ulkomaita kyllä löytynyt positiivisempiakin kokemuksia, mutta tässä on niin monta asiaa, mikä vaikuttaa, että myös sääolot ja sitten minkälaiset talvet siihen sattuu. Ja toisena esimerkkinä nostan sitten syysrypsillä vähän tuoreemman tutkimuksen. Antti Tuulos on tehnyt väitöskirjan aiheesta tuonne Helsingin yliopistoon. Ja siinä syysrypsiä viljeltiin useamman päällyskasvin kanssa. Siinä oli kaksitahoinen ohra, monitahoinen ohra, kevätvehnä ja kaura. Ja kahdella eri kylvötiheydellä ja kahdella eri kylvoajalla. Eli oli tämmöinen aikainen kylvö toukokuussa, eli samaan aikaan kuin se päällyskasvi ja sitten tämä perinteinen syysrypsin kylvöaika eli heinäkuussa. Ja tosiaan tuplatiheys myöskin kokeiltiin sitä, että miten se vaikuttaa. Ja syysviljalla oli normaali tiheys ja sitten 20% alennettu tiheys, että ajateltiin, että vähennetään sitä, jotta se syysrypsi siellä sitten mahtuisi kasvamaan. Ja päätuloksia oli, että heinäkuussa kylvetyssä syysrypsissä oli enemmän lehtiä juuribiomassaa syksyllä, mutta se ei kuitenkaan vaikuttanut satoon. Ja tämmöistä korkeasta kylvötiheydestä oli hyötyä lähinnä talven kestävyyden kannalta, eli jos oli haastava talvi, niin toki kun siellä on enemmän taimia, niin suurempi osa se selviää, mutta rypsin kohdalla on sitten se, että se kompensoi hyvin vahvasti tämmöistä harvassakin kasvustossa, eli siitä ei ollut hyötyä kuin vaan tämän talven kestävyyden kannalta, että niinä vuosina, kun oli haastava talvi. Ja 2010 ei ollut eroa syysrypsin sadossa näiden välillä, näiden käsittelyjen eri päällyskasvien ja tuon myöhemmän kylvön. Ja sitten 2011 oli sitten korkeampi sato korkealla kylvötiheydellä silloin, kun ei ollut päällyskasvia. Ja tässä myöskin katsottiin sitten sellaista mahdollisuutta, että tästä syysrypsistä voitaisiin ottaa rehusato ensimmäisenä vuonna. Tavallaan tämmöistä kahden sadon taktiikkaa, mutta se heikensi sitten seuraavan vuoden satoa, että se vei voimia. Se ei kovin lupaavalta sitten vaikuta, että jos päätavoite on se siemensato. Mutta se etu tässä ilman muuta on, että tämä syysrypsi toimii kerääjäkasvina. Se ottaa sitä nitraattityppeä syksyllä tehokkaasti. Ei tarvitse sitten huolehtia siitä vesistöön karkaavasta, vaan siellä on kasvipeitteisyyttä. Ja päällysviljan
päällysviljan satoon, niin päällekkäisviljely ei vaikuttanut kahtena vuonna, mutta sitten yhtenä vuonna se jopa niin kuin paransi kauran ja monitahoisen ohran satoa. Että tässä vähän toisinpäin, että saatiin jopa hyötyä sitä päällekkäisviljelystä. Ja siitä johtopäätöksenä sitten tehtiinkin, että menetelmä oli ihan lupaava ja se on tosiaan helposti käyttöön otettava, koska ei vaadita mitään erityiskoneistuksia, nämä kasvaa sitten ja korjataan eri aikaan, mutta lisätutkimusta tarvitaan nimenomaan tästä varmuudesta ja erilaisissa oloissa. Ja sitten tämä nostettiin just esiin tämä satohyöty, että millä lailla sitten maaperässä tämä öljykasvi vaikuttaa, että miten se voiko se parantaa juuri näillä juurieritteillään tai ravinnetalouden kautta sitten tätä viljan kasvua. Eli mielenkiintoinen tutkimus ja lisätutkimustarpeita löytyy. Meillä oli myös täällä Mikkelissä tämmöisiä hyvin pieniä esittelyruutuja, niin laitan vielä kuvat, ei, vähän hailakat, mutta tuossa näkyy, että miten täällä kävi viime vuonna, että sinne kylvettiin tosiaan sekä syysrypsiä että syysrapsia tuonne ohran ja härkäpavun alle, niin rapsi oli voimakas kasvu, se lähti kukkimaan sitten jo loppukesästä, kun tämä oli kesäkuun puolivälissä kylvetty, niin ei näyttäisi soveltuvan ainakaan viime vuonna tähän, että sillä on liian nopea tuo kasvurytmi, mutta rypsi säilyy hyvin tuolla alla ja katsotaan, miten sille kävi sitten ensi kesänä vielä. Ja vielä nostan tästä päällekkäisviljelystä nämä Marjo Keskitalon kuminatutkimukset, että kumina kun on monivuotinen, niin sillehän tämä sopii hyvin tämä päällekkäisviljelymenetelmä. Se taimettuu hyvin suojakasvien alla ja kesäkuun lopun kylvö riittää antamaan riittävästi kasvuaikaa. Ja kuminalla sitten tämä suojakasvivaikutus oli sellainen, että tyypillisesti ensimmäisenä satovuonna kuminasta saatiin sitten vähän vähemmän, eli 30-50% vähemmän satoa kuin siitä puhdaskuminasta. Mutta sitten taas toisena vuonna se paransi sitä kuminan satoa. Toki tähän vaikuttaa sitten tämä ensimmäisen satovuoden pienempi sato. Ja vertailussa sitten parhaiten näytti soveltuvan kuminan suojakasveiksi härkäpapu, ohra, herne. Vehnä öljypellava ei ollut yhtä hyviä, että sillä oli heikompi sato sitten näissä. Ne kilpaili tai jostakin muusta syystä. Ja näissä oli ristiinkylvö näissä oli, eli se on niin kuin tärkeää, että miten ne sinne sijoittuu. Ja tässä Marjon tutkimuksessa oli myöskin useita eri kylvötiheyksiä, ja tavallaan siellä niin kuin jätettiin rivejä kylvämättä, jotta saatiin sinne mahtumaan. Tuosta lähteestä löytyy paljon lisätietoa, mikä tuossa on mainittu. Ja sitten erityisesti härkäpapu ohra alla, niin kokonaissato oli sitten lähellä puhdaskuminan satoja, eli se näytti sopivan ja tosiaan sitä rikka-ongelmaa varmastikin vähensi. Ja palkokasvin käyttöä tosiaan puoltaa myös niiden tuoma lisätyppi ja toki se valkuaissato, mikä siitä sitten saadaan. Sitten vielä vähän tarkemmin näistä sekaviljelyn tuottavuushyödyistä ja miten sitä voidaan arvioida. Eli sekä nurmipuolella muussakin sekaviljelyssä, kun mietitään, että minkä takia sitten kannattaisi tämmöinen työläämpi menetelmä käyttöön, niin tästä löytyy paljon tutkimusta, että miten voidaan arvioida, että onko sekaviljelystä hyötyä, eli tämmöinen satoetu, niin sanottu overyielding, mitä voidaan mitata sillä, että tarvittaisiinko enemmän maa-alaa tuottaa vastaavat sadot kuin tuossa seosviljelyssä tai sekaviljelyssä, kun viljeltäisiin puhdaskasvustona. Toi eka kuvaa sitä, että kun se LER-arvo on yksi, niin vastaava määrä maa-alaa tai peltolohkoalaa niin tarvittaisiin vastaavien satojen tuottamiseen. Ja sitten kun se on yli yhden, niin sekaviljely tehostaa sitä viljelyä, eli saadaan enemmän satoa per peltoala.
jos se sitten taas on alle yhden, niin siinä tulee sitten satotappioita, ei kannata. Vastaavat sadot saataisiin, jos puhdaskasvustona viljeltäisiin, mutta ilman muuta tähän LER-arvoon sitten vaikuttaa sen kylvötiheydet, lannoitukset ja muut, että se satoetu, mitä siellä sekaviljelyssä saadaan, niin se on aina riippuvainen sitten niistä olosuhteista ja lajeista ja niiden kilpailusta, mutta semmoinen laskennallinen arvo, millä sitä voi arvioida ja perustella sitten menetelmähyötyjä. Ja toinen tämmöinen suunnitteluun vaikuttava asia on sitten se, että miten sinne se kylvötiheys suunnitellaan, että on osassa tutkimuksia on käytetty tämmöistä lisäävää, eli sinne vaan lisätään lajit täydellä tiheydellä. Sitten joissakin käytetään tämmöistä korvaavaa, eli korvataan puolet siitä, että laitetaan vaikka 50 ja 50%, jos kahden lajin seoksessa. Ja sitten on näiden välimuoto, mikä on se ehkä yleisin, että vaikkapa 70% kylvötiheydellä käytetään, niin tämmöistäkin kokeilua kannattaa tehdä, jos on sitten joku tietty seos, mitä haluaa säätää, niin miettiä, että miten ne siellä kilpailee ja minkälaista säätöä siinä kannattaisi tehdä, jos halutaan maksimoida sitä kokonaissatoa. Ja sitten muutamia yhteenvetotutkimuksia otin tähän mitä löytyy maailmalta, että sekä luomusta että tavanomaisesta. Tätä LER-arvoa just määritetty erilaisissa yhdistelmissä. Valitettavan pienellä taitaa näkyy noi tekstit tuossa, mutta siinä on ollut, ylemmässä on siis luomututkimuksia ja niissä on keskimäärin ollut tämmöinen 1,27, eli 27% enemmän peltoalaa tarvittaisiin tuottamaan se sama sato puhdaskasvustoissa kuin seosviljelyssä. Ja kun se on yhden, niin sillä on aina ollut etua, eli tuossa näkyy, että suurimmassa osassa ja aikamoinen hajonta toki siinä, että välillä se on jopa yli kahden toi arvo, eli tupla määrä tarvittaisi peltoa, kun puhdaskasvustoina. Siinä on ensimmäiseksi näkyy viljat, siinä on vehnää ja ohraa, sitten on palkoviljat, härkäpapu, herne. Niillä ehkä vähän matalampi, mutta hajonta on aika suurta. Ja sitten vielä tuolla lopussa näkyy noita kylvösuhteita, että miten se on vaikuttanut, paljonko siinä on palkoviljaa tai viljaa laitettu. Pääviesti oikeastaan se, että näyttäisi, että siitä on suurimmassa osassa tutkimuksia ollut hyötyä. Ja alemmassa kuvassa vähän samaa asiaa. Tässä on 126 tutkimusta käytetty ja keskimäärin saatu LER-arvoksi 1,3, eli noin 30% enemmän peltoalaa tarvittaisiin, jos ei käytettäisi sekaviljelyä, niin vastaavien satojen tuottamiseen. Siinä on vähän eteläisempien olojen kasveja aika monet noista, mitä siellä näkyy, mutta tyypillisesti se jää yli yhden toi arvo, eli hyötyä on nähty peltoalan tuottavuutta ajatellen. Ja vähän tätä samaa me katsottiin siinä 2016, mikä tehtiin tässä Wilma-hankkeessa tämmöinen kokeilu, jota esiteltiin viljelijöille. Ja sitten nimenomaan se, että matalalla lannoitustasollakin voitaisiin saada satoa, koska palkovilja kilpailee viljaa vähemmän sitten tästä lannoitteista typestä erityisesti, niin tässä oli sit ajatus myös, että käytettiin aika pientä lannoitusmäärää. Kylvämääräkin oli aika pieni, kylläkin mikä sitä aina vaikuttaa. Tässä oli rivisekaviljely, eli tämmöinen vuororivein toteutettu ja sitten seosviljely. Ja tätä LER-arvoa laskettiin sitten, tämä oli yhden vuoden kokeilu vaan, mutta vähän niin kuin esimerkinomaisesti, niin näytti, että tässäkin hyötyä saatiin, eli isompi sato sieltä sekä seosviljelystä että rivisekaviljelystä. Seosviljelyssä vähän parempi hyöty kuin rivisekaviljelystä. Ja sitten tämä ohra erityisesti pärjäsi, härkäpapu hieman kärsi. Eli se johtui siitä, että ohran, kun tässä käytettiin 50% kylvötiheydestä, niin ohra
ohra sitten kasvoi paremmin siellä kuin härkäpapu. Ja vähän tähän kokosin sitten yleisesti näitä seosviljelysuunnittelusta, että mitä siellä tyypillisesti käytetään lajiominaisuuksina, millä perusteella valitaan kasveja, niin se on tietysti tämä biologinen typensidonta on se tärkein, mikä siellä nousee, eli halutaan saada sitä typpeä sinne mukaan, joko aluskasvilla tai sitten tämmöisillä seoksilla. Syväjuurisuus on toinen, mitä useimmiten käytetään, eli halutaan erityisesti aluskasveilla, tämä korostuu, kasvuaika ilman muuta huomioitava, varsinkin jos pyritään siihen, että korjataan se sato yhdessä, niin niiden täytyisi olla aika lähellä toisiaan, että noin 10 päivää tai vastaava, jotta ei tule ongelmia sitten siellä aiheessa. Korren pituus on aika tärkeä myöskin, että millä lailla ne sinne kasvustoon asettuu. Ja esimerkiksi tuossa rivisekaviljelyssä, niin jotta se saadaan sitten puitua helposti sieltä päältä, niin toinen jää kasvamaan sinne alle, niin siinä on tärkeää, että minkälaiset lajikeominaisuudet on. Ja taudin kestävyys on myös yksi, mikä seosviljelyssä on noussut. Niin, että seoksessa, kun sinne saadaan taudin kestäviä lajikkeita mukaan, niin kasvitautien leviäminen ainakin voi vähetä. Että tästä on erityisesti lajikeseospuolella on tutkimusta olemassa. Ja se, mitä ehkä vähemmän mietitty, mutta voisi olla kiinnostavaa, niin just miettiä tätä kilpailuominaisuuksia, että miten sitten nimenomaan säätää sitä, että siellä olisi mahdollisimman vähän sitä keskinäistä kilpailua, joka sitten taas parantaisi sadon tuottoa. Ja sitten tätä myöskin, että miten ne eri lajit reagoi eri kasvutekijöihin valoon tai veteen. Eli sinne valittaisiin sitten ihan silläkin perusteella niitä lajeja mukaan. Ja nimenomaan tämä, että loppusato ei kuitenkaan yleensä vastaa kylvösuhdetta, eli aina se näiden kilpailu- ja olosuhteet muokkaa sitä lopputulosta. Että se on tiedostettava, että se ei ole ihan yksiselitteistä. Testausta tarvitaan. Sitten mä lyhyesti otin tähän tämmöistä meidän hankkeesta vähän päätuloksia. Meillä oli tämmöinen sekaviljelyyn kirjallisuushanke, jossa koottiin tietoa tämän menetelmän käytöstä meillä ja maailmalla. Ja kirjallisuusselvitystä on tehty, siitä on ehkä 80% nyt valmis, että toivottavasti tässä lähitulevaisuudessa saataisiin se uloskin, missä olisi sitten vielä käytännönläheisemmin näitä esimerkkejä, joista voisi sitten viljelijätkin ehkä saada ideoita, että mikä voisi toimia heillä. Tässä lisäksi tehtiin semmoinen pienimuotoinen kysely puhelinhaastatteluna. Kysyttiin kokemuksista, kiinnostuksista menetelmään ja sitten pidettiin semmoinen työpaja, jossa keskusteltiin tästä teemasta ja millaisia seoksia kaivattaisiin. Ja tässä on paljon asioita, mitä siellä tuli esiin. Mahdollisuuksia nähtiin, että nimenomaan typen sidonta, sitten tämä nähtiin aika motivoivana, että siinä voi itse vaikuttaa aika paljon sitten siihen lopputulokseen ja kokeilla ja oppia käytännössä. Monokulttuurin rikkominen, syväjuuriset kasvit, vesitalous, valkuaisomavaraisuus, monenlaista ja sitten myöskin tämä ilmastonmuutosasia, eli liikasadanta esimerkiksi tai kevätkuivuus, niin tämä monipuolisuus nähtiin siinä yhtenä keinona. Haasteita toki myös, että aika vähän lajiketietoa olemassa, että miten se vaikuttaa laatuun sadon ajoituksesta esimerkiksi nurmilla. Sitten tämä just tämä teollisuuden vaatimus puhtaalle, eli esimerkiksi lajikeseoksille ei ole välttämättä kysyntää, että se blokkaa sitten sen, että jos täytyisi niin kuin saada puhdas, niin eihän se onnistu sitten, kun siemen on samankokoista. Eli tämä on yksi semmoinen pullonkaula,
korjuu haasteellinen nimenomaan noissa useamman lajin seoksissa ja uuden opettelu. Eli monenlaista kehittämistä. Ja yhteenvetona nostasin näitä pääpointteja tästä, mitä hyötyä siinä sekaviljelyn toteuttamissa kokeilemissa on. Satovarmuus nousee tärkeänä, kasvipeitteisyys, maan kasvukunnosta huolehtiminen, ravinteiden talteenotto. Viherlannoituksessa voidaan säätää hiilityyppisuhteita. Ja sitten tämä syyskylvösten viljelyn lisäämiseen, miten tämä päällekkäisviljely siihen parhaiten saataisiin. Ja just tämä, että ei ainoastaan siihen satoon välttämättä kannata tuijottaa, vaan näihin pitkän tähtäimen hyötyihinkin, mitä siinä peltoviljelyn monipuolistamisesta yleisesti tulee maan kasvukuntoon, tien tuholaisten puskurointiin ja sitten myöskin hyötyeliöihin, että mitä monipuolisemmin niitä siellä on, niin sitä paremmin ne voi pitää kurissa sitten tauteja ja tuholaisia. Ja työn käytön tehostaminen, mikäli se fiksusti saadaan toteutettua toi sekaviljely, niin siinä on mahdollisuuksia. Ja tämmöinen monihyötyisyys ehkä korostuu, kun mietitään noita ilmastonmuutokseen varautumisen keinoja. Mutta lisätyt tutkimustarpeitakin on noussut aika paljon, kun näitä sekaviljelytutkimuksia on lueskellut, niin taloudesta tämä on aika vähän kuitenkin, mikä on sitten tosi tärkeää, että sehän se monesti ratkaisee, että mihin lähdetään ja mitä lähdetään kokeilemaan. Niistä tarvittaisiin enemmän tietoa teknologioista myöskin, eli miten se parhaiten toteutettaisiin sitä näistä eri tavoitteisiin räätälöidyistä seoksista, miten sitä hyödyntää sitä lajikkeiden, esimerkiksi lajikkeiden ominaisuustietoa. Sitten näistä, että mikä aiheuttaa satoetua, miten se maksimoitaisiin, niin siitä erityisesti maaperässä tarvittaisiin kyllä lisää tietoa näistä juurieritteistä erityisesti ja mikrobistovaikutuksista. Päällekkäisviljely tosiaan siellä se tuholaistautirikka paine ongelma varmasti nousee esiin monillakin lajeilla. Ja myöskin nämä kylvöjen ajoitukset, että ei tule tätä ongelmaa, mikä rapsilla havaittiin, eli milloin sinne voidaan se laittaa ja miten. Pölytys myöskin näkisi, että se on yhä enemmän korostuu. Mietitään myös laajemmin niin kuin maatalouden ympäristövaikutuksia. Ja miten sitten se, jos sekaviljely sopii osaksi viljelykiertoa, niin sielläkin on vielä tietotarpeita. Kasvinjalostus, millä lailla meidän lajikkeet soveltuu sekaviljelyyn, että sitä harvemmin on mietitty, että pyritään sitä yksittäiskasvustossa varmentamaan, että mahdollisimman tasalaatusta, mutta ehkä se vois olla yksi näkökulma myös siihen, että miten jalostetaan tämmöisiä lajipareja, jotka hyvin tuottaisi sekaviljelyssä. Ja näissä uusissa muodoissa, niin niistä on paljon tietotarpeita edelleen. Ja ylipäätään kokosin tähän nyt näitä, että mitä mietitään, kun mietitään peltoviljelyn uusia viljelymenetelmiä ja monimuotoistamista, niin siinä on tosi paljon mahdollisuuksia, mitä siellä voi tehdä ja miten se sopii omaan tuotantosuuntaan. Mutta kokeilemalla ja tietoa hakemalla sillä näkisin, että voitaisiin edetä eteenpäin ja nimenomaan, että kuultaisiin viljelijöiden kokemuksia ja opittaisiin niistä sitten. On niin monipuolinen tämä sekaviljelymenetelmä, että siinä tosiaan tarvitaan sitä kaikkien osaamista ja tiedon jakamista. Kiitoksia. Kiitoksia Sahille erittäin mukavasta, kiinnostavasta luennosta. Nyt jos Sahi otat sen edellisen dian siihen vielä esille, niin nyt oikeastaan heittäisin kysymyksen sinne kuulijoille, että onko jollakulla kokemusta sekaviljelystä, päällekkäisviljelystä, mitä kaikkea sanoja sitten nyt käytettiinkin, niin nyt olisi hyvä
jakaa kokemuksia sillä lyhyesti, että jos jollakulla on, niin heittäkäähän tulemaan. Toki miettikää samalla, jos on hyviä kysymyksiä Sahille, niin myös niitä voitaisiin esittää. Mutta nyt olkaa hyvä. Tuli hiljasta. Tuli niin paljon asiaa vissiin mulla tuossa, että nyt kaikki miettii. Mutta joo, tosi mielellään kuulisin, niin kuin, mitä te itse näette niin kuin keskeisimpinä ja mielenkiintoisimmissa näissä menetelmissä ylipäätään ja käytännössä tärkeinä. Sen verran voisin Sahilta kysyä, että taisit sen tuossa jossain kohtaa mainitakin, mutta onko näitä, minkä verran Suomessa käytössä ja minkälaisia, että ihan siis niin kuin tilatasolla, että kokeita, tutkimuksia on tehty, mutta onko sinulla Sari siitä tietoa? Että Joo, mulla ei hirveän tarkkaan ole tietoa, että toki sen on nyt on kuullut tai tietää, että nämä kerääjäkasvit, aluskasvit on nyt paljon kiinnostanut viljelijöitä, mutta näistä erilaisista rivitaikaista sekaviljelymuodoista esimerkiksi, niin hyvin vähän mulla on tietoa tai en ole kuullut, että mielellään kuulisin enemmän, että onko niistä kokemusta ja sitten ainakin jatkossa tuosta kaistasekaviljelystä, niin siinä on pari hankettakin meillä käynnistymässä, niin siihen ihan niin kuin olisi tosi mukava, jos saisi aiheesta kiinnostuneita tai mahdollisesti näitä jo kokeilleita viljelijöitä mukaan. Että Joo, hyvä. Se on juu, että näistä täytyy nyt sitten näistä tutkimuksista tiedottaa ja tosiaan vähän niin kuin kuulutella, että jos Joo, on. ja tosiaan näistä usein käytetään näitä, lukeenkin näitä tilastotietoja sitten näistä, paljonko käytetään eri menetelmiä, mutta näissä on vähän se ongelma, että näitä ei niin tilastoida tarkkaan, että se on vaan menee sitten valkuaiskasviseoksena tai jonain muuna vastaavana, että ei esimerkiksi päästä niin kuin siihen kiinni, että miten ne on siellä ollut ja minkälaisia seoksia tarkalleen. Joo. Tosiaan kysymyksiä voi kirjoittaa myös sinne viestikenttään, jos ei tota no, niin. Niitä satotuloksia tai tuloksia niistä tutkimuksista, mitä teillä Kahikan pellolla on nyt tehty kahtenakin vuonna, niin niitä ilmeisesti on nyt tulossa. Tuleeko niitä myös tuohon Vilma-sivustolle, taikka ainakin linkkejä varmasti sitten niihin? Joo, meillä on tosiaan ollut semmoisia aika pienmuotoisia, että tämmöisiä ei nyt varsinaisia tutkimuksia, mutta kuitenkin sellaisia kokeiluja, että niistä kyllä tulee ammattilehtiartikkeleja, erityisesti nyt on ajateltu, että siinä niin kuin kerrotaan sitten näistä menetelmistä ja tuloksista, mutta myöskin sitten Vilhaa on tämmöinen kokeiluja osio siellä nettisivulla, niin ajattelisin, että kunhan me nyt saadaan nämä pakettiin, niin sitten toki sinnekin tietoa jakoon näistä. Meillä oli aika paljon sellaisia niin kuin havaintoruutuja, missä oli just hyvinkin erilaisia yhdistelmiä sekaviljelystä, niin niissä oikeastaan ne kuvat on semmoinen, että kertoo enemmän kuin ne varsinaiset tulokset, että näissä on just se haaste, että tarvittaisiin useamman vuoden tuloksia, että voidaan sitten suositella jotakin tiettyä. Mutta tietoa joka tapauksessa joo ainakin nettisivuille ja sitten ammattilehtiartikkeleina. Joo, ja ne kuvat oli tosi hyviä, mitä sinulla oli tässä esityksessä, niin ne oli tosi havainnollisia ja hyviä, että niistä näkee hyvin. Nyt Joo. kun siellä linjoilla vielä mietitte kysymyksiä, niin sen verta tässä välissä mainostan näitä etäluentoja. Eli niin seuraava etäluento on sovittu tuonne vajaan 2 viikon päähän, eli 27. päivä helmikuuta.
eli tiistai 27. helmikuuta kello 10, niin silloin on etäluento aiheesta maatilan energiaomavaraisuus, ja sen tulee pitää Maarit Kari Proagria Keskusten liitosta. Eli sellainen on sovittu, ja sen lisäksi on vielä kaksi etäluentoa suunnitteilla. Ne tulee sinne maaliskuun puolelle sitten, että niistä sitten vielä lähemmin tarkempaa tietoa, kun saadaan sovittua aiheet ja ajankohdat. Eli se täysi 10 etäluentoja saadaan näillä näkymin nyt sitten kasaan ja kuuluville. Kovasti näyttää tuolla viestikentässä, että siellä aina välillä joku kirjoittaa, mutta ainakaan mulle asti tänne en ole nähnyt, että sinne varsinaista kysymystä olisi tullut, että onko siellä nyt sitten jotain vaikeuksia meidän näissä yhteyksissä, mutta tehdään niin, että jos niitä kysymyksiä ette saa tuosta viestikentän kautta nyt kirjoitettua, niin lähettäkää mulle sähköpostilla kysymykset, niin mä liitän ne kysymykset ja sitten tietysti odotetaan Sarin vastauksiakin niihin, niin kun tämä nauhoite ja esitys tulee sinne Wilman ilmastoviisas.fi-sivustolle, mistä ne muutkin aikaisemmat etäluennot on kuunneltavissa ja diaesitykset katsottavissa, niin sinne tulee se semmoinen keskustelukenttä, johon voi niitä kysymyksiä heittää ja niitä sitten seurataan ja niihin vastaillaan Sarin kanssa. Nyt tänne yksi kysymys tuli näkyville, eli Pyry Saarinen kysyy hyvin pienimuotoisista kokeiluista. On viime kesältä kokemusta härkäpavun ja valkoapilan käytöstä viljojen seassa. Sadot olivat tavanomaiset. Tiiviissä viljakasvustossa valkoapila pääsi kunnolla kasvuun vasta viljan korjuun jälkeen. Osa hitaammin itäneistä seoskasveista ei itänyt kunnolla. Minulla oli myös kasvihuoneessa kokeiluna valkoapila ja rapsia ja tomaatin esikasvina. Ja valkoapila jatkoi aluskasvina ja piti rikat loitolla. Sitten täällä on varsinainen kysymys. Kysymys koskien pastoa ja kroppin menetelmästä. Onko se tuttu? Eli Sari, siinä oli ensin tosiaan kokemuksista ja sitten oli tämä kysymys tässä lopussa. Joo. Joo, toi valkoapila tosiaan, niin nimenomaan se on hidas kasvunen, niin se pääsee sitten kasvuun, kun se vilja otetaan pois sieltä. Mutta hyvä siis tieto, että se kuitenkin lähtee sieltä kasvamaan. Eli vaikka se näyttäisi, että ei siellä mitään tule, niin kyllä se sieltä lähtee, kun saa valoa. Ja sitten toi, että jos hitaammin itäviä lajeja on siellä mukana, niin se varjostus on aika voimakas, että jos niillä on semmoinen valon tarve, niin helposti voi sitten just seoksessa käydä niin, että joku sieltä kokonaan häviää. Nyt en tunne pasture cropping, että mitä se tarkoittaa, eli ei ole tullut mulle eteen toi termi. Katsotaan siellä kysymyksen esittäjä kirjoittaa viestiä, niin katsotaan saadaanko siihen lisävalaistusta. Joo, ja sitten just toi valkoapila pitää rikasloitolla, on kyllä silloin se mattomainen kasvutapa, niin se on kyllä hyvä, mutta tosiaan hidas alkukehitys, mikä sitten on vähän sitä että se voi kaivata sitten sitä heinälajia sinne kumppaniksi, jos haluaa semmoisen seoksen, mikä varmemmin vielä pitää, niin esimerkiksi Englannin raiheinä valkoapilan kaverina voi olla aika hyvä. Joo. Vielä hetki odotellaan siellä. Kirjoituskoneet kovasti. No niin, nyt saatiin sieltä. Okei, joo. Eli kylvetään vilja tai muu satokasvi jo kasvavan nurmen sekaan. Joo, okei. Et just tämmöisiä on
jossain on törmännyt, että kasvavaan kasvustoon laitetaan toinen laji päälle. Varmaan näissä, kun YouTubesta katselee, niin siellä on kyllä hyvin monenlaisia. Siinä nyt ehkä just mietitään, että miten se lähtee kasvamaan sitten, jos siinä on paljon biomassaa jo olemassa, et ilman muokkausta, niin Joo. Tiedätkö, Sari, onko näistä kokeiluista, että onko luonnonvarakeskuksen tai Suomessa muuten ollut missään? niin kasvavan nurmen Niin, sekaan. Mä niin. nyt ei ainakaan heti tule kyllä mun mieleen. En tiedä, onko Jokioisilla, onko siellä sitten, siellähän sitä enemmän tehty täällä. Joo, pitää selvittää, että jos sattuu tulleen Joo, vastaan jostain, niin laittaa sinne. kun sillä on varmasti just paljon hyötyä, että sitä mitä vähemmän maata muokataan, niin se olisi niin kuin hyvä, mutta tätä just pohdin, että meidän oloissa, minkälaisella ajoituksella sitten se lähtee riittävän hyvin kasvamaan, jos... Ahaa, nyt tuli. Eli sieltä Sari ilmeisesti lukasit sen. Nyt Sarin ääni Joo. hukkuu jo. Jaa, nyt Joo, kuuluu. nyt. Joo. Nyt, joo, eli perustuu pääosin C3- ja C4-kasvien erilaisiin kasvukausiin, mutta ilmeisesti olisi mahdollista hidastaa nurmen kasvua tahallisella ylilaidunnuksella, jolloin satokasvi saisi etumatkaa. Okei, joo. Hyvä, mutta Joo, täytyy perehtyä vähän niin, haeskilla niin. tuostakin, koska tuohon en ole niin törmännyt aiemmin, niin ainoastaan tosiaan noissa kaistoissa, että kun siellä on niin kuin pidetty monivuotista, mutta pitää lueskella lisää. Joo, tämä oli hyvä, niin, palataan tähän, mikäli tähän löytyy Joo. jotain tietoa ja laitetaan tosiaan sinne Vilman sivustolle niitä. Ja tämä kysymys voidaan vaikka siirtää sinne, niin siihen on sitten helppo siellä vastata. Joo. Hyvä, mutta mikäli nyt ei ole mitään semmoista äkkinäistä siellä linjoilla kysyttävää, niin, kiitoksia vielä kerran Sari luennosta. Ja tosiaan seuraava luento vajaan 2 viikon päästä 27. päivä helmikuuta. Kello 10. Eli silloin taas sitten olemme kuulolla. Kiitoksia kaikille.